Tervepä terve. Eli kuten title kertoo, niin päivän projektina tänään olisi tommonen vierteen jäähdytin. Mulla on tarpeettansa valmiina pöydällä. Eli nopeasti läpikäyden tarvitaan tommonen 5 metrin pätkä 10 millistä kupariputkea, samamoinen pätkä 16 milli letkuu, erinäisiä puolen tuuman putkiliittimiä ja joku sylinterimallinen työkalu, että saadaan kiepitetty toi kupariputki. Mulla on tossa nyt kegi, osuu ensimmäisenä kätteen tuolta varastosta. Tämmönen perinteinen upotettava jäähdytin toimii muuten ihan ok, mutta sitä joutuu hypyttämään ja liikuttelemaan tuolla mäskissä, että se lämpö siirtyy kunnolla, niin ei ole oikein optimaalinen. Katsotaan, saataisiko me tee se itse tyyliin tehty vähän parempi jäähdyti näistä kamoista, mitä on. Aloitetaan sillä, että vedetään toi kupariputki about suoraksi jonnekin maahan ja aloitetaan rullaamaan sitä tuohon kekin ympärillä suurin piirtein piukkaa. Ei se ole kauhean kranttua, sitä joudutaan kuitenkin vähän muotoilemaan vielä ja venyttelemään, niin siihen vaan jotenkin, niin kyllä siitä hyvää tulee. Homma selkeä. Hyvä, skipataan eteenpäin. Tommonen kieppi siitä sit pitäisi tulla ja kun vähän venyttää rakoja isommaksi, niin mahtuu letku siihen päällä paremmin. Sitten tarvitaan puolen tuuman T-haara, 16 millin letkuliiti ja 10 millinen helmiliitos. Pistetään letkuliitos kuparikieppiä kohti ja sitten se putki tuolta helmiliitoksesta läpi muutama sentti. Se ei kylläkään mahdu tuosta läpi, niin 10,5 millin poranterällä painaa vaan liitoksen reikää raskaasti isommaksi. Tuohon liittimeen ja putken väliin jää tommonen sopivan kokoinen rako, että jäähdytyspesi mahtuu hyvin virtaamaan läpi. Sitten vaan nailonteippiä kierteisiin. Ja kiristää hyvin noi liitokset. Syötetään paketti letkuliitinpää kieppiä kohti. Silleen, että helmiliitoksen jälkeen jää näkyviin noin 5 senttiä putkeen. Käännetään haara haluttuun asentoon helmipaikalle ja kiristetään siihen. Hehkutettu kupari on sen verran pehmeätä, ettei sitä hampaat tirvessä kannata kiristää. Se helmi ei välttämättä pidä sen jälkeen. Ja siinä olisi sitten letku vedettynä päälle. En ottanut siitä videoa, ei ole kauhean vaikea homma. Pistetään tohon toiseen päähän sitten ihan tismalleen samanlainen T-liitin kuin toisessakin päässä. Ja siihen sitten vaan omaan käyttötarkoitukseen sopivat liittimet vedelle ja vierteelle. Siinä vielä mun käsityö, taidon näyte. Laitoin tommosen pyöräputken suoraan helmiliitoksella kiinni jäähdyttimeen, kun ei mulla ollut kynsiliitintä tähän hätään missään muuten. Eli mäski tulee kattilasta kupariputkessa alaspäin ja toisesta päästä letkua ulos. Vesi tulee puutarhaletkulla ja palloventtiilillä alhaalta ja letkulla voi sitten ohjata jonnekin mihin lystää pois. Sitten lyödään vaan kaikki kiinni ja katsotaan miten mahtaa käydä kun pääsee tosi toimii. Siitä näkyy vielä liitos tuohon kattilaan omaan pumppuliitäntään. Palloventtiileillä saa sitten säädettyä sekä mäski että jäähdytysveden virtaamaan. Silikoniletku menee aika veteläksi kuumassa, niin täytyy vähän katsoa, ettei se pääse kunnolla krimppiin. Vähän aikaa on nyt nesteet liikkuneet, niin ulos tuleva vesi tuommoista 50 asteen luokkaa pienellä virtauksella. Kuuma vesi kannattaa hyötykäyttää esim. Käymisastioiden ja tarvikkeiden tiskaamiseen, mutta mulla on nyt kaivovettä käytössä eikä tää ole juomakelpoista, niin saa valua takas tonne kaivon viereen. Kattilassa oleva mäski on vielä tuommoista 75 asteen luokkaa. Tällä jäähdyttimellä saadaan virtauksia säätämällä ulos tuleva lämpö tuohon 25 asteen nurkille, eli ei tarvitse kierrättää kattilan kautta enää, kun siirretään suoraan käymisastiaan vaan. Loppumietteet. Onko tämä sitten hintansa ja vaivansa arvosta? Ehkä. Tilaamalla Kiinasta saa varmasti halvemmalla kuin mitä pelkät tarvikkeet maksaa Suomessa, mutta siinä joutuu sitten odottelemaan tietysti. Jos ei ole kiire, tilaa vastavirtaus tai plate-jäähdytin, pääset halvemmalla. Jos on kiire, niin ainakin mun käyttö toimii helvetin hyvin. Hintaa tulee helposti satkusta 150 ja tietysti jos löytyy kotota jotain liittimiä ja kupariputkeja ja muuta, niin aina säästää. Meinasin alkuun, että laitan jonkunlaista ostoslistaa tonne descriptioniin, mutta kun hinnat heittelee ja tavarat heittelee ja käyttötarkoitukset heittelee, niin ei kai mun tarvii. Tuosta näkee aika hyvin, mikä on tää homma idea. Eiköhän se riitä. Mites toiminta verrattuna tommoseen kattilan mukana tulevaan upotettavaan jäähdyttimeen? No, todella paljon parempi jäähdytysteho ja käyttömukavuus. Eli ei tarvi heilutella ja pompotella ja tehdä kikkakakkosia, että saa sen lämmön siirtymään sitten jotenkin järkevästi. Mulla on tommonen kesäkauden lopetukseen sopiva oikein hyvä olut nyt tulossa ja katsotaan, jos mä saisin se valmiiksi ja kuvattu ja editoitukin vielä, niin ehkä jopa tänä kesänä saattaa tulla siitä videota. Katsotaan, miten tää tästä näin edistyy. Ei mulla muuta. Menkää siitä panohommiin. Hopi hopi. Kiitos.